Sami Elovaara ja entinen ammattinyrkkeilijä. 22 vuotta pitkä kilpaura ja 10 vuotta niistä oli ammattilaisena. Nyrkkeilyn pari ajaudun niin 13-vuotiaana kiehto, otteleminen, kamppaileminen. Mutta 10 kertaa operoitu silloin. Paljon ollut loukkaantumisia. Ja sitten ikä. Mä olin kuitenkin 35-vuotias, vanha raakki. Mutta sitten, että sen loppuni jossain olla parempi, että vaikka niin kuin hävisinkin, mutta sitten se, että mä olisin ollut tyytyväinen oma itseni, mutta en mä vaan, se oli, mä romahin niin pahasti sitten. Muutenkin mä olen ollut tosi itsekriittinen aina silleen, että pitää niin kuin olla semmoista rääkkireeniä. Ja yksi syyhän siinä voi olla just nämä loukkaantumisetkin sitten, mutta oli paljon jalat ja käsiä on paljon leikattu ja selkä on ollut huono. Ja sitten tuli kipulääkkeet myös siinä sitten. Aika tutuksi, että piti pystyä reenaamaan ja vähän semmoinen sairas yhtälö näin jälkeenpäin. Mutta silloin se oli vaan, että on kestettävää tai reenattavaa. Ja kyllä mä kestän kivun ja voitan sen. Ja sehän paheni sitä loppua kohti. Ja sitten se menikin kuppinuriin sitten viimeiseen 08 jälkeen. Että sitten mä sairastuin vakavaan masennukseen. Ja se oli semmoinen niin kuin pommi. Ja mä olin niin katkeroitunut omasta urheiluurasta. Ja varsinkin lopusta, että mä olisin halunnut vaikka häviä niin kuin tulikin, mutta että mä olisin taistellut sen niin kuin ollut voimissaan ja pystynyt siihen. Että siinähän mittaa aina jompikumpi häviää tai voittaa, mutta että pystyy tekemään parhaansa, niin se oli semmoinen romahdus. Ja sitten mun oma niin kuin rakas koira, Rotiikka, niin se kuoli just silloin kuukautta ennen sitä viimeistä ottelua. Ja sitten mun hyvä ystävä, joka nyrkkeilyssä tuki paljon, niin kuoli kanssa aika lähellä sitä. Ja urheilu oli aina ollut ykkönen ja kaikki muut niin kuin sai jäähän ja ei pystynyt silleen järkevällä tavalla purkaa ja kertaan tunteista. Ja se mieli, miten se synkkeni, niin se oli niin kuin, se ei ollut ihan pientä vitutusta, vaan että se oli, ei päässyt sängystä ylös, että sinne jäi ja sitten mä hain apua ja pitkiä aikaa. Ja sitten mä olin laitoshoidossa ja kipulääkkeitä söin ja sitten tuli masennuslääkkeet ja tietenkin läheinen vaimo niin kärsi paljon siitä ja vanhemmat ja lähipiiri. Mä tosi itsetuhoinen ja tuhosinpa itseltäni melkeinpä kaiken sitten ja terveydenkin päälle. Että ja paheni ja paheni. Sitten tuli suonessa ja sitten melkein aika amfetamiinia kuvioihin ja kaikki meni suoniin ja mitä eli opiatit, supuotit, kaikki rauhoittavat unilääkkeet ja tämmöiset, että se oli tosi synkkää aikaa. Ja sitten tuli poliisin kanssa hankaluksia, että mä huumeratteja ajoin. Kaikki tapahtui tosi nopeasti silleen, että 4 kertaa jäi ratista kiinni ja onneksi ei kellekään sattunut. Ja sitten 2011 niin törkeä huumausaine rikos syyllistyin semmoiseen sitten, että mä olin kerennyt muuttaa Ouluun, tai päivän kerkäsi olla täällä jopa. Mutta otettiin kiinni sitten silloin. Ja sitten mä vietin 4,5 kuukautta, oli vankilassa. Ja pääsin vapaalta vastaan. Sitten meitä oli useampi siinä jutussa. Ja sitten sehän venähti sitten 6 vuotta pitkäksi. Että se oli tosi niin kuin raskas aika, että 2011 oli mulle semmoinen, että se on se viimeinen, että se, miten se mieli voi mennä niin synkäksi, se oli ihan käsittämätöntä ja tuli semmoinen itsetuhoinen hetki ja löin niin paljon unilääkkeitä ja sitten valtimoon meni ja mä sain vakavan verenmyrkytyksen ja sitten kuskattiin Oussiin, lanssi vei. Siellä mä vietin 7 viikkoa sitten. Tämä käsi meni tosi pahaan kuntoon, että se meni ihan mustaksi kyynelvarrasta alas ja turpos ja sinne tuli semmoisia onkaloita. Ja sitten loppujen lopuksi 12 uutena vuotena napsastiin sitten nuo sormenpäät. 3 sormesta niin tuo yli nivel ja sitten sitä, että mä itselleni antoi semmoisen tavoite, että joko mä nousen tai sitten tämä on tässä, että mä vielä kerran niin kuin yritän, että en mä pysty elämään tuommoista. En mä halua tuommoista niin narkkarielämää. Ja en mä ois ikinä voinut kuvitella, että musta tuli, mutta niin se elämä vaan niin kuin keikautti sen. Ja sitten oli semmoinen peilin kattomisen paikka. Ja sitten mä hain apua ja pääsin. Mulla ei ollut asuntoa.
Mä pääsin Kiviharjuun, siellä oli vielä silloin kuntoutus, mä olin 6 viikkoa siellä ja sitten sieltä sai Aakilta yhteyden, mistä niin kuin sai sitten sieltä huoneen ja se oli mulle silleen mahtavaa, että mä pääsin johonkin. Ja sitten nämä palvelut ja avut, mitä mä niin kuin yritin pyytää ja aika paljon tyssäs tähän mennessä olevan niin kuin oikeudenkäyntiin ja aamuisin koukut tuohon käsiin, että mä pystyn treenaamaan ja että mulla on aina ollut niin tärkeä se oma fyysinen kunto, että se on henkisen tasapainon niin kuin kannalta niin ollut tosi merkittävää, niin mun mielestä se on niin kuin, sitä mä oon vaalinnut niin kuin kaikille. 1,5 vuotta mä olin siellä Aakilla asuntolassa ja sain sen käden toimimaan, sormet liikkuu. Sitten mä pääsin ystävälle, kaverille töihin. Sitten mä lähdin liikunnan alalle, että sitä mä oon tehnyt ikäni, niin sitten on kirkastunut mieli ja katkeruus väistynyt, niin kuin, että mä oon saanut vähän valoa tunnelin päähän. Niin. Sitten mä lähdin liikunnan ajan peruskurssille. Mutta siinä meni sitten jonkun aikaa ja sitten siinä kävi taas tämmöiset vanha-aikaiset. Mulla meni oikeasti jalasta akillessa sinne poikki. Mä että mä jatkossa opiskella, että mä käyn ne, mitä mä pystyn, teoriat ja hengaan mukana siinä. Ja sitten siinä ei mennytkään kauan, kun mä sitten pesuhuoneessa liukastui ja mä olin pään. Loukkasin niskan ja mulla meni hermotus oikealta puoleen ja mulla meni 5/6 väli niskasta niin yhteen. Ja mä jatkoin sitten, miten pystyi. Sen jälkeen meni siinä taas siinä kuntoutuessa niin joku aikaa. Ja sitten mä sain sen liikunnanohjaajan peruskurssin käyttöön ja sitten mä lähtinkin liikunnan ammattitutkintoa suorittaa. Koko ajan niin kun meni, tuli hyviä asioita siinä rinnalla, mutta taas sitten se oikeudenkäynti vaivasi siellä. 12 istuntoa ja kaiken kaikkiaan ja 2017 saatiin sitten päätökseen ja sain 2 vuotta ehdollista siitä. Ja, mutta se oli pääse, että saatiin, oli se tulos mikä vaan, niin että sain sen päätöksen. Se oli raskasta niin kuin läheisille ja itselle ja sitten yrittää vielä olla siinä selvinpäin. Ja se on niin vahva mulla ainakin se, että se kama vie niin kuin mennessään ja ei tuhoa ihan kaikki. Sitten tapahtui vielä silleen, että 6 vuoteen mulla oli oma asunto. Mä sain Lumolta sitten oman asunnon. Se oli niinku semmoinen lottovoitto. Että sitten mä sain työpaikan vielä, että mulla oli Chris Ouluun. Pääsin töihin ja just vankilasta vapautuvien auttamiseen. Ja sitten siinä oli semmoinen Action-hanke. Siihen tuli liikunta mukana, niin se oli se kans, mikä oli hieno juttu. Ja sitten tavallaan se mun ala ja toisaalta mä olin kokemusasiantuntija. Sitten mä kävin yläkoululla puhumassa tämmöistä huumevalistusta ja että mitä ei kannata tehdä ja mitä vaaroja niissä on. Ja kaikki ylipäätänsä tämmöistä omasta elämästä ja miten on saanut ryssittyä ja miten terveyden saanut pilattua. Ja siinä mä olin sitten Krisillä, mä olin melkein no jo 2 vuotta. Ja sitten tänä vuonna 2020 niin lähdin tuonne Oulun kaupungilla kenttätien palvelukeskuksessa ja sitten Huilin puolelle siinä päivätoimintakeskus ja siellä asiakkaiden kanssa sitten. Ja mitä jos tarvii auttaa papereiden teossa, kämpähaussa, ihan pelataan pilistä ja näin. Ja sitten varsinkin sitä keskustelua ja mäkin kyllä pystyy jotakin antaa ja tolleen niin kuin, että kyllä se on mahdollista, mutta se niin kuin semmoinen nousu ja minkä se vaatii, niin sitten se on se oma halu. Muut ei kyllä sitä tee puolesta tai pysty tekemään vaikka haluaisikin. Että se täytyy olla ja se motivaatio, että täältä nousta ja täältä pesee. Ja lähtiin tosiaan, joo, lähihoitajan opiskelijaksi, että että ei se koskaan liian myöhäistä. Aloitin huhtikuussa tosiaan ja samalla kun olin töissä tuolla kenttätiellä ja sitten mä oon 4 iltaa viikossa, mä oon 2 eri salilla sitten. Toisessa vielä junioreita ihan kilpanyrkkeilyä ja on niin kuin kiva neuvoa ja elää siinä mukana ja nähdä, kun nuoret, mä tykkään niitä kanssa touhuta paljon. Ja se on vaan vastapainosta tuolle työllekin sitten ja nyt tuo opiskeluhomma, niin totta kai se on tärkeä homma kanssa sitten auttaminen. Ja koirahan mulle on, mä oon tosi eläinrakas, että viikonloput mä sitten hengaan koiran kanssa, että se on niin kuin sitten se mun prinsessa. Ja
Se kyllä huolehtii siitä, että huomio keskipiste. Ihan niin kuin hyviä juttuja tapahtuu, kun tekee asioita. Ja vähän sattuu olemaan sitten onneekin varmaan, mutta sitten kuitenkin, että jos on terve toisa. Niin terveä tässä nyt ollaan, niin mutta kuitenkin. Niin ihan positiivisen mielin eteenpäin ja uusiin haasteisiin.